Miten se on? Pidetty pois ja teet on kamera sovissa. Vituttaa muutenkin lähtee. Joku tervehdys Janki siihen. Sajoev, Sajoev. Hymyä. Matkustaja mukaan. Matkavideo. Rock and roll. Kamera on paha. Aleksi Rock. Miten meni? Sämpys here. Aleksille. Se oli paras tähän vaiheeseen. Aleksille pissee. Aleksille pissee. Markku, Aleksille pissee. Sitten päästään tänne takapenkin poikiin. Ja Riihimä ison mies vielä siihen kuvaan. Cheers. Aleksi voittoon. Selvin. Ootko selvin? Ootko selvin? En oo selvin. En oo enää. Kysymys, kumpi voittaa? No, Nurminen tietenkin, totta kai se voittaa. Joo. Sen verran sitä nyt tsempattu, eikä se sieltä tuu. Kumpi voittaa? No, kyllähän se meidän toi oma poika Aleksi Nurminen on. Joo, niin. Kumpi voittaa? Ale keskeytyksellä toka erä alussa. Potkun myötä, kyllä. No. 2.15 niin siinä. Ollaan lukolla. Ratkaisuaika Aleksin matsiin. Ensimmäinen erähän painitaan. Se on aika tasainen ja Aleksihan voittaa toisessa sitten 1.43. Mä olisin sanonut 1.32. 1.43. Mikä on... Mihin ratkee? No Aleksi lukottaa, se on nyt ihan Lukolla. Kyllä. Selvä. Väkisinkin. Onko jotain paluumatkalle jotain ideoita? No en mä tiedä, lavatanssit. Joo, eiköhän ne ollut ihan hyvät sitten. Yes. Joo, kiitoksia. Kiitos. Kiitoksia. Multainen sivumaku. 5 mennyt jo. 6. pihvi menossa. Pitää vetää kaikki. Kaikki on kotiin päin. Se on. Simokin on päässyt syömään vittu. Vähän luulin, että on valen nälkä, mutta Ei tullut Movemperi meno. ei oo. Se on sit sitä yhtä scrambläämistä ja sit se on herran halus kumpi se voittaa. Mutta teet fiksummin, sit kun tulee paikka, sit ratkaisit sen matsin. Jos sait jonkun lopetuksen kiinni, niin älä lähde lyömään, vaan hae se lopetus. Mut ei se vittu. Älä nyt palaa enää sinne. Anna mennä. Alko löystä. Let it go, mitä mun let it go. Aleksi Nurminen!
että hei mahtavaa kannustus yleensä, mutta sieltä 100-200 tyyppiä antoi sulle ihan piti henkeä yllä. Kuinka paljon sillä oli merkitystä? Sillä oli tosi paljon merkitystä. Sen takia me lähtiin kaverin kanssa järjestämään tätä bussireissua tuolta Riksusta päin tänne ja tietää, että se auttaa paljon, kun kuulee kaverin kuulaa. On tää Turku, vähän se toinen kotikouluun Reenaa. Riihimäki Ristilä tunnetaan tuossa Mekkala pitää niin käsipallossa kuin tätä vapautetussa. Tää oli sulle. Mun mielestä on yksi hauska juttu tässä näin. Aleksi otteli toisessa otteluparissa. Ja vittu Mekkala oli enemmän kuin missään niissä muussa yhteensä. Et siitäkin voi antaa pienet aplodit kyllä. Saadaanko Litmosen Jarille? Litmosen Jarille me antaa aplodit. Ja Litmosen Jarille voi antaa pienet aplodit. Kiitos. Ja jossain vaiheessa niin mä pyydän tänne muutamia tyyppejä pienelle jutulle ja sun mulle saa tulla itse kertoa tästä reissusta, niin mä kutsun niitä sitten tuossa jossain vaiheessa. Ja hahmoja vai? Teille pyytää sanalle. Katsotte ja muistatte miten se menee se juttu. No niin, siihen vaan piinapenkkiin. Siihen vaan piinapenkkiin. No niin. Ei teho muu. Ei teho muu. No niin. No mitäs mieltä oot itse tästä näin, et tulee riimää tämmönen bussi tonne Keitsiin ja pidetään enemmän Mekkalaa kuin yhdessäkään muussa matsissa. Mikä on oikeesti mun mielestä ihme, että siellä on oikeesti, kun te mietitte, että siellä on näitä niin sanottuja, mä en haluis TPS haukkuu, mutta mun mielestä no on se ihan paska, mutta siis siitä vaan, että siinä huomaa ton fanikulttuurin tuolla Turun päässä. Et mun mielestä kun tullaan täältä etelästä, niin täällä oikeesti fanitetaan kunnolla ja se oli erittäin säälittävää, minkälaista toimintaa niillä oli oikeesti omiaan kohtaan. Et siellä oli oliko siellä 3 vai 4 jopa oman seuran ottelijaa ja mun mielestä se oli niinku sisään tulosta saakka aika laimeeta verrattuna Aleksin sisään tuloa. Et mitäs mieltä sä oot siitä, kun me kaikki vedetään siellä kaikki irti sinun takia? Olihan se ihan helvetin hienoa. Vielä hienompaa olisi sit, jos joskus Riksus pääsis ottaa ja sit siellä olisi se 500 ihmistä. Jos nyt lähti jo tollanen ääni, niin onhan se vittu hienoa ottaa sit siellä. Tosi hienoa, että kaikki Väistä. Ei vaan. Oli tosi siistiä, että kaikki pääsi tonne. Tää merkkaa itelle tosi paljon, koska harvoin teitä näkee, joutuu reenaan niin paljon. Ja tälleen on tosi siistiä, että kaikki tuutte kattoo ja tulee tosi hyvä fiilis, kun moni niin fiiliksillä katsomassa ja tälleen. Merkkaa tosi paljon itelle. Kiitos. No niin, sit viimeisenä vielä mä haluan kuulla sen vielä kerran. Miten se menee se ale? Voitte aloittaa.